Yeah. Oliko se tarpeeksi semmonen niinku... eeppinen. Niin, oli. Ettei ne klikkaa pois videosta. Mulle on kerrottu, että ei täällä kellarissa oo mitään aavetta, niinku siinä viime videossa näkyy. Edellisellä videolla Jusu tarkoittaa YouTubessa sijaitsevaa laadukasta videotuotantoa, jossa hän ja Ari eli Arsi jättävät kameran kuvaamaan kellariin ja saavat siihen aave-ääniä. Kyseinen video sijaitsee osoitteessa Me katsotaan, onko täällä hiiri vai aave, eli me laitetaan sille pullo. Ja sit katsotaan, että tuleeko sieltä hiiri vai aave syömään sitä pullaa. Ja taas on yö. On yö. Taas on yö. Paljon se oli? 3, 5, 4. Katsotaan, tuleeko tänne rotta vai makepälli. Se tulee tänne. Toivotaan, ettei makepälli tuu tänne. Ei tuu. Tässä on pulla. Ja hiiren loukku. Siinä sä nyt on. Yeah. Kommentoikaa alas MP mun kroksi ja sukka kombosta. Nyt kamera on jäänyt yksin kellariin. Millaisia aaveita Jusu ja Arsi saavat videolle? Oliko hiiri todella asialla? Pitääkö aaveet pullasta? No tämä kaikki selviää, jos sä tilaat kanavan ja jatkat katsomista. Mut ei selvii, jos sä et tilaa, hei. Ainakin tulee jotain. Kameran videolle ei jäänyt muuta kuin se, että joku veti vessan. Tosiaan tässä on tää uusi pölypyyhin, ei oo enää nykyään imuria, vaan niinku tämmönen pölypyyhin ja tällä vedetään sitten niinku näin. Onko puut kivoja? Yksi omista lempijutuista noi puut. Tää on tää aaveseikkailu. Me tultiin just hakeen tää kamera ja kello on nyt 4:44 ja siihen ei ole koskettu. Mikä se hirviö oli? Herobrine. Juu, nyt mä pelkään sitä. Apua. Mikä se oli? Täällä kummittelee ihan selkeästi. Nyt saadaan videoa. Jotain tapahtuu! Ihan timmi perse.